Hyvää huomenta kaikille. Ja tervetuloa Aamuskaban 5. jaksoon. Peli on tällä hetkellä 2-2, joten tänään on se päivä, jolloin mä otan johtoaseman. Se on varma juttu, eikö niin Sara? Kyllä, just näin. Eli tämän päivän haasteena on tällainen ihan perinteinen tietovisa. Ja me ollaan kumpikin keksitty 8 kysymystä toisillemme, joita me toivotaan, että toinen ei tiedä. Ja jos sä arvaat oikein, sä saat 1 pisteen. Ja jos arvaa väärin, niin ei saa pistettä. Saatko 2 pistettä, jos arvaa väärin? Ei. Mitä järkeä siinä? Ei hämmennetä nyt ketään. Kivi, paperi, sakset! Okei, sä arvasin, että sä otat itse. Mä oon ottanut aika paljon tämmösiä yleisiä kysymyksiä, josta mä oon kertonut joskus Saralle, mutta se ei oo kuunnellut. Tai ei muista, koska mä kerron aika paljon juttuja. Ensimmäinen kysymys. Mikä on Fender? Haluatko sä, että mä tavaan sen sulle? F-E-N-D-E-R. Mä otin Fender. Tähän semmosia, mistä mä oon puhunut sulle. Mulla ei oikeasti mitään hajua, mutta meillä on koko päivä aikaa tässä. Sellainen, kun sä teet jotain tekniikkajuttuja sitten. Tietotekniikkajuttuja. Sitten kun sä vaikka lataat sun video, niin sitten siihen voi tulla joku Fender. Ai kun mä lataan mun video, niin siihen tulee Fender. Isolla ruutuun tulee Fender. En mä tiedä. Onko se sun mielestä hyvä vai huono asia? Olet tosi lähellä muuten. Onko se hyvä vai huono asia, että siihen tulee ruudulle Fender? Huono. Okei. Okay. No se on kitaramerkki, kitaravalmistajamerkki. Se et ole koskaan varmaan kertonut. Olen kertonut. Tietotekniikkajuttu. Lopeta nyt. No niin, oletko valmis? Joo. Mitä primerilla tehdään? Primeria käytetään siihen, että sä laitat sen ennen muuta meikkiä, että ne muut meikit tarttuis paremmin. Onko totta? No, ehkä niinku tarttuu, mut niinku on toi aika lähellä. Mä en tiedä, voiks monta. No muutenkin ne meikit on silleen kunnolla niinku parempi, kun sä oot käyttänyt primeria. Okei, mä annan sulle pisteen tosta. Yes! Se on niinku sitten tasoittaa sun ihoa ja sun meikkiä tapahtuu. Okei, joudun. Naisethan käyttää niinku parfyymiä. Joo. Niin? Niin missä on kohdat, mihin sä voit laittaa hajuvettä? Eli kuin miehen hajuvettä. Niin. Tästä sä nimeä 4. 4? Kyllä. Sä et ole ikinä kertonut mulle 4. No okei, 3. Tähän ihan lähelle, tähän kaulaa. Kyllä. Ranteeseen. Joo. Ja rintakehä. No se ei periaatteessa oo. Mä kysyn niinku oikeesti virallisia kohtia, kun ei tässä ole mitään semmoista. Mieti, mitä ensinnäkin noissa kahdessa kohdassa on yhteistä. Mitä niistä tehdään? Mitä? Mitä näistä tehdään? En mä tiedä. No mä sanon sulle, että niistä mitataan pulssia. Joo. Eikö niin? Niin nimeä 3. pulssina kohta. Tää. Ei siitä ei oteta pulssia, se ei ole ihan niinku pulssia. No. Tässä on yksi pulssikohta, tässä on toinen. Korvan takana on muun muassa 3. Toi on ihan sika tyhjää. Ja polvi taipeessa on 4. Miksi sä laittaisit sun parfyymi ja sun polvi taipeeseen? No jos on vaikka shortsit. En tekee mieli. Kuka niinku, sitä haistelee? No jos joku vaikka kaatuu. Tää oli epäreilu. No ihmiset kaatuu päivittäin. No okei, okay, no sä saat pistää. Okei, okay, yes. Sä tiesit kumminkin sydämen kanssa. Niin. Kerro, mikä pointti on ihovärisillä ohuilla sukkahousuilla? Mikä pointti niillä on? Iho ei ole välttämättä tasaisen värinen, tiedätkö? Se voi olla niinku valkoinen vaikka pohkeesta ja ruskettuneempi edestä. Mut Pernilla nauraa tuolla taustalla, niin se ei ole varmaan oikein. No mä veikkaan silti, että se voisi olla toi plus se, että sulla on sit lämpimämpi.
okei, se on totta, että jos sulla on vaikka joku hame ja sä haluat mennä ulos, niin. Ja sitten sä laitat sinne ne sukkahousut, niin sulla on lämpimämpi. Niin. Okay. Mutta entä toi ihoväri juttu? No, voihan se olla, että on sellaisia tummemman värisiä sukkahousut, jos on tosi valkoiset jalat, niin totta kai se niinku tekee niin, mut, sun... Niin, mutta sulla on eri... Niinku, joilla on, voi olla vaikka pohje paljon niinku valkoisempi kuin sääri. No niin, mutta silti, jos sä laitat se sukkahousut sen päälle, niin kyllä se silti näyttää tummemmalta. Okei. No, mutta sä saat pisteen tossa, kun sä pidät sen. Mutta mikä, oliko se oikein, että se sulla on ei, lämpimämpi? No se on yksi niistä, mutta sitten kans jos et sä seivaa, niin sit sulla on ne. Aa, ja niin, sitten, totta. Niin yleensäkin näyttää niinku silemiltä ja sidomilta, niin. Varsinkin kun sä käytät korkkareita, niin ne korkkarit menee paljon sutjakaammin jalkaan. Okei. Tässä on niinku mun omasta elämästäni, ei liity mitenkään miehenä olemiseen, mutta on kertonut sulle silti nää. Mm-hmm. Mikä oli mun ensimmäisen koiran ja kissan nimi? Bono oli koira. Ei. Mhm. Eka kissa oli Sintti. Ei. Mitä? Ei ollut eka kissa Sinttikään. Oli Puntti. Ei. No sä vastasit nyt kyllä niin väärin, että oksat pois. Ensimmäisen koiran nimi oli Robin. Ja ensimmäisen kissan nimi oli Seemi. Ihan sä et sulle... kissaa kyllä ikinä kertonut. Oon kertonut. Et varmaan oon, mulla on vaikka mitä tarinoita siitä, mitä mä oon sulle kertonut, mutta sä oot varmaan sekoittanut ne Sinttiin tai Puntti. Kerro, mikä tarkoitus on luomivärillä? Miksi sitä käytetään? Että silmät niin kuin korostuis enemmän. Se oli siinä, niin. Kiitos. Tai on reilua, kun sä tiedät kaiken elämästä. Mikä ero on vahalla ja geelillä? Vaha on sellaista vahamaista ja sit se niinku... Okei, vahamainen vaha. Siis kun olet vahaa, niin se hiukset niinku pysyy siinä asennossa. Että sä pyrit saamaan sun hiukset jonkin tiettyyn asentoon. Niin. Ja sitten geelille niinku ei pysy, vai? Geelille pysyy kans, mut se on niinku tota... Vahaa sä niinku... Sä ei huomaa silleen, että sulla on vahaa. Sä työnnät sä tänne niinku ihan juureen ja sit pysyy siinä. Geeliä sä laitat, niinku, kun sä yrität niinku, saada ne paljon siistimmin ja sit se niinku, näkee, että sulla on geeliä ja sä oot vaikka sniipannut niitä. Sano jotain geelin ominaisuuksia nyt pikkusen muutenkin. Mitä tapahtuu sun hiukselle, kun sä laitat geeliä? Verrattuna vaikka vahaa. No niistä tulee semmoset tahmasemmat. Ja sitten sä pystyt muotoilemaan niitä. Jatka vaan nyt. Sä laitat sitä. Ja sit sä muotoilet sitä ja sit sä voit niinku kammata ne vaikka tiettyyn suuntaan ja sit ne pysyy siellä. No mä enemmän hain nyt tässä ensinnäkin sitä, että geelissä, kun sä laitat sitä sun hiuksiin, niin niistä tulee ne niinku kovettuu ja geelissä sä et pysty oikein uudelleen muotoilla niitä hiuksia. Mutta vahassa ne ei kovetu ja sä pystyt aika hyvinkin uudelleen muotoilemaan. Okei. Okay. Et mä en tii. No annetaan sulle nyt piste, että sä tajusit sen tahmasuuden aina. Se oli hyvä, se tahmasuus. Kerro mulle, millainen on kynähame? Kynähame on sellainen hame. Tässä on naisen kroppa, okei? Okay? Mm. Kynähame lähtee tästä näin. Ja sitten se menee suoraan alaspäin, niin sit se on kynän muotoinen. Ai, että niinku siihen tulee siihen lantion kohdalla semmonen tyu. Niin, ja sit se menee suoraan alaspäin. Ei. Oliko oikein? Ei. Ah. Kynähame on sellainen, tiedätkö, semmonen ihon myötää menevä hame. No miten se on sit kynähame? No, älä nyt multa kysyä, en mä sitä keksinyt. Mitä tarkoittaa englanninkielinen termi wet willy? Mikä? Wet willy. Kerroppas meille se, Sara. Se. Et sä oikeesti koskaan kuullut? Ja mä en halua kertoa, mikä mulla tuli eka siis mieleen. Ja se on se, kun sulla on semmoset ananashiuksisista numerot. Niin vähän niinku liittyy tohon geeliin silleen. Niin, mä just ajattelin, kun se niin, no ei oo. No kerro, mikä. Saanko mä näyttää sulle wet willy? No näytä. Okei, silmät kiinni. Ei, mä tiedän, mikä se on. Et saa enää arvata. Et saa, ja sä pyysit sitä jo. Ei, sun ei tarvitse näyttää sitä. No kerro sitten, että mikä se on. Sä et saa enää pistettä. Se on se, kun sä
laitat sun sormen suuhun ja sitten töidät joku korvaan. Joo. En mä tiedä, mutta et saanut, et saanut pistettä kuitenkaan. Okei. Okay. Mihin highlighteria käytetään? Highlighteria käytetään siihen, että sä voit laittaa sitä vaikka sun poskiin, että... Tai... Mihin sitä niinku käytetään yleensä? Niinku, niistä tulee semmoset highlightetut kohdat, tiiänsä, että ne on vaaleampia kuin muut kohdat. Että se voisi näyttää enemmän sun kasvojen muotoja. No joo, se niinku korostaa. Niin. Niinku, jos sen yhdistää niinku kontouriin, niin sit voi, niinku, se on niinku täydellinen pakkaus niin sanotusti. Mitä tarkoittaa YouTubessa käytetty termi back opening? Mikä? Back opening. P-A-C-K opening. Voin sanoa, että liittyy jotenkin pelaamiseen. Pelitubettajia. En ole koskaan mitenkään perehtynyt. Muun muassa niin kuin lempitubettajasi käyttää tätä. Todella moni suomalainen pelitubettaja on käyttänyt tätä. En mä ole perehtynyt pelitubettamiseen millään tasolla. No se liittyy varmaan jotenkin johonkin aloitukseen. Aloitukseen? No okay, ai niin kuin pelin aloitukseen? Ei. Et sitten kun sä potkaset ekaa kertaa palloa, niin sit sä huudat back opening. Ai se liittyy tollaseen peliin. Back opening on esimerkiksi Fifassa. Tiedät varmaan Fifan kuitenkin. No tiedän. Niin semmonen... Kun sä avaat siellä olevia tämmösiä korttipakkoja. Miten? Siellä on YouTubessa tyyli pelkästään FIFA-videot on back openingeja. Kuka mun lempitubettaja pelaa FIFAa? No Lakko esimerkiksi. En mä koskaan sanonut, että se on mun lempitubettaja. No tykkäsit sen Sims-jutuista ainakin. Sen Sims-videot on hauskoja. Tilanne on tällä hetkellä 4-2. Saran vuoro. Mikä on eka asia, jonka mä teen heräämisen jälkeen aamulla? Huudat mulle? Ei. Lyöt mua? Miksi sä halusit ton sun vuoro heittää heti hukkaan? Et saanut pistettä. Ei, sainpas. Noi oli vitsiheittoja. Hauskoja kans. Ei ollut kyllä yhtään hauskoja. Mä pesen mun kasvot ensimmäisenä. No kyllä sä teet vaikka mitä siinä välissä. No en kyllä tee. Kun mä herään, niin en mä hirveästi tee mitään muuta kuin ensin pesen kasvot. Kuka on Shaquille O'Neal? Se on joku... Pesäpallo? Mistä mä tietäisin pesäpalloa? Musta kuulostaa on niin kuulostaa. Mietin nyt, mitä mä oon tehnyt elämäni aikana. Se on jalkapallo. Jalkapallon pelaaja vai? Joo. No valitettavasti joudun nyt sanoa, että en oo nähnyt, kun Shaquille O'Neal pelaa jalkapalloa. Kuka se on? Hän on koripallon pelaaja. Jos mä saisin valita vain yhden meikin, jota mä käyttäisin loppuelämäni, niin mikä se olisi? Mistä minä voin tietää? No niin. Mä veikkaan, että sä käyttäisit vaan ripsaria. Menikö oikein? Mitä sä käyttäisit? Kulmakynää tai meikkivoidetta. Oikeesti? Joo. Okei. Okay. Nyt lähtee viimeinen kysymys. Tästäkin mä oon puhunut sulle, mutta tää on semmonen asia, että sä et oikeesti ikinä kuunnellut. Nimeä yksi Hypebeast-merkki. Mikä? Hypebeast. Hypebeast. Joku sellainen merkki. Onks niinku se niinku joka... merkkejä vai? Hypebeast-merkki. Ai niinku... Joku niiden tuote, että mitä tuota... Ei, Hypebeast ei ole mikään niin kuin tekijä. Se ei tee mitään vaatteita ainakaan tietääkseni. Jeesit. Ai jeesi. Sano nyt oikea vastaus. No, en mä voi tietää. Sano nyt oikea vastaus nyt joku. No... Et sä voi sanoa, että en mä voi tietää. Mä sanon nyt joku. Mä sanoin jo. Ai, mikä se oli? Jeesi. Jeesi. No se meni oikein. Ai, mutta sä sanoit jeesit eka, niin sit se ei olisi ollut oikein, koska jeesit ei ole niinku mikään merkki. Okei, anteeksi. Jeesi on merkki. No musta tuntuu, että mun ei tarvitsisi kysyä tätä mun vikaa kysymystä, koska mä hävisin jo. Niin, taisit hävitä. Tähän käteen. Mm-mm. Come on. Mm-mm. Ei oo oikeesti, ei oo häpeää olla hopea, niin sanotusti. Okei.
aamuskaban tilanne on siis tällä hetkellä 3-2 mulle ja mä otan johtoaseman. Vihdoin. Tiesittekö te näihin mitään vastauksia? Kertokaa se kommenteissa. Meillä on vielä 2 aamuskaban jaksoa jäljellä. Nähdään ensi viikon perjantaina 7:00. Hei hei! Moikka!